No niin, tänään on se päivä, kun meille tulee uudet rotat. Me tulin just suihkusta, niin kuin varmaan huomaatte, ja kohta meidän pitää lähteä tältä hotellista pois. Meillä on iltapäivästä se rottien haku, ja sitten vähän myöhemmin lähdetään junalla takaisin kotiin. Eli kiva tämmönen reissupäivä tulossa. Mutta sitä ennen me mennään käymään kaupassa ainakin nostamassa rotille vähän evästä. Mä en ole vielä päättänyt, että ostetaanko vinrypäleitä vai kurkkua, koska niillä ei tietenkään ole niin kuin mitään vesipulloa tai sellaista tuossa niiden kuljetusboksissa, niin pitää ostaa sen matkan ajaksi jotain, mistä ne saa sitten nestettä. Täällä on meidän rottien matkustustila, eli tämä meidän kantokoppa. Ja sitten täällä sisällä on tämmöinen lämmin peitto. Ja ovat siis tässä IKEA-kassissa perus. Mä otin myös mukaan tällaisia lämpötyynyjä, jotka voi napsauttaa päälle. Koska tuolla on, tai ainakin Vaasan puolella saattaa olla jo miinusasteita. Niin vaikka me kumminkin mennään autolla siitä asemalta kotiin, niin otin noita varmuuden vuoksi, että jos tuleekin kylmä. Vaunussa 3 palvelee ravintolavaunu. Nyt me ollaan täällä kotona näiden rottien kanssa, mutta kuten näkyy, niin tätä häkkiä mä en ole vielä sisustanut. Niin mä nyt laitan sinne nopsaa jonkunnäköisen sisustuksen, niin saadaan sitten pojat tonne häkkiin. Jardin. Ouch. Nyt on toi häkki valmis. Niin laitetaan nämä pojat sinne. Niin, nyt joutui piiloon. Oli vähän isoja ääniä. No hei. Tässä on nämä rekisteritodistukset, jotka saatiin kasvattajalta. Joo. No hei. Haluatteko te mennä häkkiin? Niin. No tuleeko sinä vaikka ensiksi? Hop. Upsansa. Oi. Scrubby raid. Hoi. Tässä on ratsian latelammas. Ja hän on black eyed white. Ja Rex. Eli siis kiharakarvainen. Niin. Ja hänen nimekseen tuli Mochi. Nyt saat mennä Mochi sinne. Mennä. Haiseeko vähän omituiselta? Hyvä. Sitten? Kuka on seuraava? Olisiko vaikka sinä? No hei. Tuletko sinä vaikka sieltä? Ui. Oi. Älä peruuta tolle. Tässä on sitten ratsian Noan saari. Ja hän on agouti variegated. Eli sillä on tämmönen vähän epämääräinen kuvio. Ja hänen nimekseen tuli Noam. Jordan nimesi hänet. Aha, säkö menet sinne? Joo, ei tarvitse mennä piiloon, ei se haittaa. Sä pääset katsomaan tänne Mochinkaan. Sinne voit mennä. Mene vain. Noi. Hyvä. Sitten viimeinen. Moi. Oliko se siellä piilossa? Oliko siellä piilossa, niin. Luupas sinne. Oi, nyt hyvä, kun rupesi pelottamaan. Niin se haittaa.
Tässä on sitten viimeinen ratsian heikko peikko. Ja tää on väriltään akouti. Eli tämmönen villirotan värinen niinku. Niin menikö se vessa? Hyvä poika. Ja hänen nimekseen tuli Romulus. Nyt se lisätti. Uhi, hyppäit. Noniin, tämmönen tästä häkistä nyt tuli. Tässä ei vielä nyt hirveästi ole mitään, koska meillä on osa tavaroista vielä pesussa. Nähtävästi vessa toimii. Romulus on täällä alla. Niin. Ja laitettiin tänne, tää on mun perheen edesmenneen kissan, vanha kissan vessa. Niin laitettiin se tonne niille niinku kakkosvessaksi. Ja jossain vaiheessa, kun saadaan lisää tota vessamateriaalia, niin sitten mä ajattelin, että mä täytän sen niinku johonkin tähän puoleen väliin, että siellä voi vähän kaivellakin sitten. Niin. Nyt olette kotona. Jee! Ihan siellä kiipeillään jo. Nämä on kyllä tosi reippaita ja rohkeita rottia. Varmasti tulee ihan kivoja kavereita näistä sitten. Niin. Opitaan tuntemaan. Joo, olet reipas. Nostettiin myös samalla kasvattajan tekemään tämmöstä siemenseosta. 2 kiloa. Niin tuolla päästään hyvin alkuun. No niin, nyt pari tuntia myöhemmin rotat ovat löytäneet Sputnikin. Siellä on kaikki 3, vaikka ei tästä videosta nyt kauheasti näe, kun tämä häkki on täällä nurkassa hämärässä. Mutta joo, mä ripottelin tähän ylätason teille vähän ruokaa. Tuolla alhaalla on niiden ruokakuppi, mutta mä en vielä tiedä, että onko ne ymmärtänyt, miten sinne alas päästään. Niin tuossa on niille vähän evästä ja vesikuppi myös. Ja tähän päälle mä laitoin sitten tällaisen räsymaton. Ihan vaan, että jos tuleekin tuolta vetoa, niin se suojaa tätä häkkiä vähän sen. Mutta joo, tällainen rottien hakupäivä. Matka meni oikein hyvin. Rotat on ollut tosi reippaita. Ja no nyt ne tietenkin on aika väsyneitä ja tuolla ne nukkuukin. Mutta yllättävän hyvin meni koko matka. Ja no, näitä rottavideoita tulee nyt varmasti sitten enemmän sen jälkeen, kun nuo rotat on kotiutunut tänne uuteen kotiinsa. Mutta toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Ja me nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Moi moi!